Tervetuloa Puheenjohtajan ja tänään meillä on aiheena fasismin historia, joka on tietenkin aiheena ajaton, mutta myös aina jossain määrin ajankohtainen, kun tämänkin päivän poliittisessa keskustelussa aina paljon on esillä näitä äärioikeistoja, fasismia, rasismia, näitä erilaisia termejä paljon vilahtelee. Ja ehkä tänään myös saadaan vähän käsitystä, että missä määrin, vaikkapa fasismi fasismitermin käyttö nykyään on sitten oikeutettu ja missä määrin taas ehkä ei. Ja meillä on suhteellinen vieraaksi professori ja kirjailija Tarmo Kunnas, tervetuloa. Kiitoksia voisi lähteä siitä, että mikä sai sut alun perin kiinnostumaan fasismista? Ilmeisesti tuolta ihan väitöksestä asti olet ollut aiheesta kiinnostunut. Ja jo aikaisemmin, totta kai se on myös sukupolvikysymys. Että jotenkin se oli täysin käsittämätön. Mulla oli hyvin varhainen kosketus saksalaiseen kulttuuriin. Mä olin 14-vuotiaana Saksassa. Ja ihailin, luin saksalaista kirjallisuutta ja filosofiaa aika pian sen jälkeen. Ja ihmettelin, että mikä nyt on, kun näitä saksalaisia syytetään kaikista hirmuteoista ja raakuuksista ja kauheuksista, jopa murhasta. Aluksi me nuoret suomalaiset me edes välttämättä uskoneet, että se oli niin kuin sodan jälkeistä propagandaa, mutta pakkohan se sitten pikkuhiljaa oli todeta, että näin todella on. Se oli niin kuin yksi, yksi syy. Mutta sitten akateemisena tutkijana minusta oli hyvin tärkeää, että löysin sellaisen niin neitseellisen aiheen. Ja siihen aikaan oli suhteellisen vähän fasismitutkimusta tai se oli tavattoman politisoitunutta ja asenteellista. Ja sitten nimenomaan tämä suuri kysymys, jota olen montakin vuosikymmentä käsitellyt, pohtinut, siis silloisen eurooppalaisen intelligention, ja eri fasististen liikkeiden välinen suhde. Se oli kyllä aika neitseellinen silloin, kun mä aloitin tämän tutkimustyön. Puhuttiinko Suomessa fasismista, tai milloin, tai onko se keskustelu sit sun näkökulmassa jossain vaiheessa virinnyt enemmän, että jos silloin alkuun se oli sellainen, mitä ei ole juurikaan tutkittu? Silloin puhuttiin saksalaisista. Meillä oli aika etäinen suhde Mussolinin Italiaan, vaikka Mussolini hiukan meitä auttoi talvisodan aikana toisin kuin Hitler. Mutta ähm, se saksalaisuus oli kaikille meille läheinen, koska maa oli ollut täynnä saksalaisia ja meillähän oli saksalaisten tekemiä suomalaisiakin koko joukko paljon enemmän kuin aluksi oletettiin. Ja monenlaisia mu muistoja sotaajalta. Minua hiukan pari vuotta vanhemmat ihmiset vielä suomalaiset muistavat sen. Ja, ja, sillä tavoin tavallaan väärin samastettiin tietysti Saksa ja natsismi. Nekin olivat tietysti kaksi eri asiaa, mutta meille Saksan kasvot olivat sodan aikana kansallissosialistiset. Miten sä määrittelisit sitten? Jos alkuun mennään lyhyellä määritelmällä, sitten voidaan keskustella edes pidentää, mutta miten lyhykäisyydessä, jos tuota fasismia nyt lähtisi määrittelemään, niin mikä, mikä se oikeastaan on ja mitä sillä tarkoitetaan? Mikä siinä on niin oleellista kai ensimmäiseksi, että se on kiihko kansallista. Ja toinen on tietenkin se, että se on demokratian vastaista. Ja kolmas on, että siinä on hyvin vahva sosiaalidarvinistinen sisältö. Siis ajatellaan, että koko elämä on kaikkien sotaa kaikkia vastaan, jossa vahvimmat voittavat. Sitten jos mennään vielä pitemmälle, niin totta kai fasismissa on sen eri muodoissa, siis kansallissosialismissa, italian fasismissa ja monissa fasistisissa liikkeissä Euroopassa tärkeää oli myös tämä valtion ensisijaisuus suhteessa yksilöön, kun liberalismi oli antoi yksilölle kaikki kehitysmahdollisuudet ja vaikutusmahdollisuudet, niin kansallissosialismissa aivan niin kuin kommunismissa tai marksilaisuudessa yksilö väistyy yleisen edun tieltä. Ja tämä, tämä olisi nyt kaiken kaikkiaan ehkä se fasismin poliittinen määritelmä. Mutta fasismi ei ollut vain ideologia. Se tuskin edes oli ideologia. Se syntyi pikemminkin niin kuin ajan hengestä, joka oli hyvin mielenkiintoinen suuri monikerroksinen ristiriitainen aatevirtaus, johon sekaantui hyvin monenlaisia ajassa kulkevia ä, ajatuskehitelmiä. Tärkein niistä oli ehkä se, että koko eurooppalainen sivilisaatio, eurooppalainen kulttuuri oli uhattuna. Ja fasismin tai kansallissosialismin piti pelastaa se. Ja silloin etsittiin erilaisia lääkkeitä. Ehkä tästä johtuu, että fasististen liikkeiden niin kuin olemukseen kuuluu tämmöinen kaipuu myytteihin. Tietty halveksunta semmoista koululogiikkaa ja koulurationalismia, rationalistista arkuutta kohti, niin kuin Mussolini, kohtaan, niin kuin Mussolini sanoi, että parempi olla joku päivä leijona kuin 20 vuotta lammas. Ja tässähän meillä on heti linkki Nietzscheen, Nietzscheen filosofiaan, joka oli koko ajalle haasteellinen. Sehän alkoi levittäytyä hyvin voimakkaana 1890-luvulta ja se oli sitten huipussaan Italiassa Mussolinin aloittaessa toimintansa ja myös jatkaisi sitä toimintaa – ja voisi sanoa, että Italian fasismilla ei ollut aluksi minkälaista ideologiaa, vaan se oli tämmöinen hyvin romanttinen, radikaali niitseläisyys, joka oli se ajan henki. Se suuntautui tämmöistä, voisi sanoa, liberalismin kapeata raha-ajattelua, liberalismin kapeata rationalismia. Se oli jonkinlainen syvemmän elämän ääni, näin uskottiin. Vitalismi, oikeastaan eräänlainen elämän jumaluus, vaati nyt ihmistä kumppanikseen ja pyysi häntä luopumaan abstraktioista ja älyllisistä kuvioista ja heittäytymään niin kuin elämän, ilon, voiman, taistelun käsivarsille tätä fasismi oli myyttinä. Ja vasta 1930-luvulla, 1933-1934, Mussolini loi Gentilen filosofin kanssa fasismin, itäläisen fasismin ideologian. Mutta ei se ollut tämä, mikä pisti vauhtiin tämän poliittisen liikkeen. Se oli henki. Kansallissosialismi oli luonteeltaan hyvin erilaista. Se, se, ei ollut henkevää. Sen edustajatkaan eivät yleensä olleet kovin henkeviä. Ne oli jotenkin tavattoman abstrakteja. Ja sitten kun siihen tuli hyvin voimakkaana tämä rotuoppi, epätieteellinen rotuoppi, antisemitismi, joka sekin oli karkeudessaan vertaansa vailla. Sitähän ei ollut Mussolinin Italiassa aluksi ollenkaan. Ainakaan sinne opinkappaleessa. Niin se jäi jotenkin semmoiseksi puurumaiseksi kvasi-filosofiaksi tuo kansallissosialismi. Siinä ei ollut sitä henkeä. Ja se aika pitkälle ratsasti tietysti Hitlerin henkilön varassa. Se oli myöskin tämä nationalismi, joka sitä kantoi parhaimmillaan. Mutta että nämä oli aika pitkäpiimaisia nämä ideologiset kirjoitukset, mitä kirjoitettiin kansallisessa Saksassa. Voisi sanoa, että Mussolini sai seurakseen monia intellektuelleja, mutta Hitler ei oikeastaan yhtäkään. Ja Hitler oli tietysti tyyppinäkin aivan erilainen kuin Mussolini, hän oli epäsosiaalinen hän oli yksinäinen, hän puhui tavallaan niin kuin omassa yksinäisyydessä, jonkun kuvun takaa hän huusi. Mutta Mussolin oli leikinlaskija ja hän oli kuitenkin aivan toisen yleissivistyksen omaa, vaan hän oli opettaja, hän oli sanomalehtimies ja kosmopoliittikin, puhui vieraita kieliä. Häntä voidaan tietysti ankarasti arvostella sitten, kun hän pääsi valtaan ja ja ennen kaikkea tämä Etiopian sota, jossa Mussolini lähti, lähti tuota, kohottamaan Italiaa imperiumiksi, jolla on siirtomaita ja rikkauksia. Tästähän tuli farsi. Tämä on paradoksi. Italian fasismi alkoi henkevästi, mutta se päättyi farssina. Italian kanssa ei ollut ollenkaan sillä niitsöläisellä tasalla, tasolla. Ja, ja siis voi sanoa, että toinen maailmansota sitten niin kuin teki lopulta tiettäväksi, kuinka naurettava fasistinen Italia oli, koska se oli täysin voimaton ja kyvytön taistelemaan ja puolustamaan omaa asiansa. Niin sanoisitko sä, että just Italia on, ja tämä Mussolini Italia on ollut se paikka, missä fasismi ikään kuin syntyi, aatteena. No historiallinen fasismi on syntynyt, mutta silloin emme saa ajatella pelkästään ideologiaa. Siis kaikki tämä, että joku osa eurooppalaisuutta on sairas. Muuten italialaisille se vaara tuli Pohjois-Euroopasta ja protestantisista maista ja Amerikoista myöskin. Eli tässä mielessä niin tämä myytti, joka sitten kaipasi niin vastavoimakseen vaistonvaraisuutta, vitaliteettiä, rohkeutta, uhrimieltä, äh, sellaista ajattelua, joka meni jopa tietyssä taistelutilanteessa hyvän ja pahan tuolle puolen. Se oli myös hengeltään intellektuelle ja halveksiva. Siis toiminnan Ja Nietzscheläinen vitaali ajattelija oli jotakin, mutta keskimääräinen intellektuelli oli epäilyttävä. Ja tietenkin tähän saatettiin liittää totta kai rakkaus Italian isänmaahan ja, ja halu tehdä Italiasta jälleen suurvalta, eräänlainen renesanssin Italia tai antiikin Italia uudelleen. Se oli se tavoite. Ja, ja tämä oli niin kuin oma historiansa, johon sitten 1933 34 ilmestynyt fasistinen ideologia kyllä antoi jotakin pientä, mutta ei, ei se ollut se, joka sai massat innostumaan. Se oli siis tämmöinen vähän niin kuin meillä oli Snellman. Sekä Gentile, itäläinen filosofi, fasismin teoreetikko ja Snellman ammensivat samasta lähteestä, nimittäin Hegelin filosofiasta. Ja siinä on tiettyä samankaltaisuutta, samansuuntaisuuttakin. Mutta se ei, äh, ei Snellman ollut fasisti. Ja tosiaan hänen pojanpoikansa oli Suomen valtakunnan puolueen perustuja muista, muistaakseni teos Nelman, mutta, mutta, siis Italiassa tästä, Snell, tästä Hegelin perinnöstä kehiteltiin sitten semmoinen jonkinlainen virallinen ideologia, joka ei kuitenkaan ollut se, se, moottori italialaisessa fasismissa. Se ei saanut ketään innostumaan. Voisi kohta mennä tuohon Hegelin, mutta mulla tulee sitä ennen yksi ajatus mieleen, kun tuossa oli just Italia, ja sitten Saksa, mitä toi tuossa esille. Niin, ja sitten yksi piirre oli just tämä tämmöinen äärinationalismi. Niin sitten jos miettii 1800-lukua, niin mulla tuli heti mieleen, että eikö et, se et näin, että Saksa ja Italia oli, jos miettii tämmöisiä eurooppalaisia isoja kansallisvaltioita, niin itse asiassa semmoisia, joissa tämä niinku yhdentyminen tapahtui vähän myöhemmin kuin jos vertaa vaikka Ranskaan tai Britanniaan. Niin, jos miettii semmoista, niin kansa kansallisvaltioiden kehityskaarta ja kulkua. Niin, onko se itse vaikka pohtinut tai tutkinut, että olisiko tuossa ollut jotain sit yhteyttä, että jos miettii, että miksi juuri Italiassa ja Saksassa, miksi ei esimerkiksi Ranskassa ja Britanniassa? Onhan se aivan selvää, että he olivat niinku nuorempia itsenäisinä suurina kokonaisuuksina. Ja tämä oli yksi moottori, mutta siinä oli kuitenkin hiukan vivahdeeroja. Siis tehtiin hirveä erehdys Ensimmäisen maailmansodan jälkeen tässä Versain rauhassa. Siis Saksa, joka oli taistelut ihan hyvin valtiona ja armeijana, niin se melkein niin kuin raiskattiin. Siltä otettiin kaikki oikeudet pois. Sitä loukattiin syvästi. Ja tämä antoi niin kuin sen hyvän ponnannuslaudan ensimmäisen maailmansodan saksalaisille veteraaneille, joista Hitler oli yksi. Eli se oli tämmöinen revanssi, että nyt kostettiin tämä Versain nöyryytys. Ja tämä oli tavattoman tärkeä. Italiassa tilanne oli hiukan toisenlainen, että Italialle oli luvattu liittoutuneiden puolesta kaikkea kaunista ja hyvää, jos he lähtevät ensimmäiseen maailmansotaan mukaan, niin kuin he lopulta lähtivätkin, mutta näitä lupauksia ei pidetty. Ja siitä nämä fasistit nostivat valtavan elämän, että siinä oli kummassakin tapauksessa kuitenkin tietty frustraatio. Voisi sanoa, että ei fasismia ole varmaan ilman frustraatiota, siis jonkinlaista turhautumista tai katkeruutta nykytilanteeseen. Ja sanoisitko että fasismi vaatii syntyessään, että sitä on edeltänyt jonkinnäköinen liberaalidemokratia että voisiko fasismi esimerkiksi syntyä monarkian päälle? Kyllä, varsin hyvin se voi syntyä myös monarkian päälle. Mutta silloin siinä on vähän niin kuin muut painotukset. Ja kun monarkia on jo epädemokraattinen, niin tässä mielessä fasismi ei tuo mitään uutta. Mutta jos ajassa on voimakkaita demokraattisia pyrkimyksiä, niin kuin oli tavallaan jo ollut 1800-luvun lopulla Euroopassa, niin näitä uusia aatetta vastaan tietysti taisteltiin. Ja totta kai fasismi ja kansallisosialismi koettiin niin kuin vastakohdaksi Saksassa Weimarin tasavallalle, joka edusti demokratisia arvoja. Ja sitten Italiassa, Italiassa voisi sanoa, ajassa oleville demokraattisille pyrkimyksille. Jep. Voisi sitten mennä vähän siihen taustaan ideologia, mitä nostitkin Hegeliin jo vähän nimenä esille, niin mikä sieltä vaikka Hegelin filosofiasta, jos vähän vielä penkoista pohjaa, semmoista fasismin? Sa sanoisin, että se ei ole oleellista kuitenkaan sen paremmin Saksan kansallissosialismissa kuin Italian fasismissa. Se, se ei ole siis se, kuinka mä sanoisin, se houkutteleva henki, se seikkailu, mitä tarjotaan, se, irrationaalinen myytti siitä, että voidaan palata johonkin alkuvoimaiseen pakanalliseen uskomukseen, että isänmaa on pyhä. Totta kai Hegelin filosofiassa on hyvin keskeinen isänmaan asema ja ennen kaikkea siis tämä valtion asema. Että siinä mielessä Hegel antoi tämän anti-individualismi, joka merkitsee samalla antiliberalismia, koska, koska ilman muuta fasismi on yksilöitä vastaan, aivan niin kuin Hegel katsoo, että se ihmisen perusolemus kaipaa aina yhteisöä, ja hän ei välttämättä ole kyllä tässä väärässä. Mehän elämme nyt tämmöistä individualistista aikakautta, mutta luulen, että meillä on aika hyvät edellytykset ymmärtää, että myös individualismilla on rajansa. Kyllä. Miten sä itse asiassa määrittelisit, tai mitä määritelmiä sä pystyisit antaa valtiolle? Niitähän on varmasti erilaisia määritelmiä, mutta jos vähän peilata ehkä tähän fasismi-kontekstiin, Niin... No sehän valtio on tietenkin hyvin mielellään kansallisvaltio. Et se tendenssi kyllä on fasismissa ja kansallissosialismissa. Ei siinä vähemmistöjä, ajatella tai maahanmuuttaja. Ja sitten Saksassahan nousi tämä puhtaan rodun idea. Ja tällä tavoin esimerkiksi Saksassa oli hyvin hedelmällinen, rikas juutalainen kulttuuriperinne, uskonnollinenkin perinne, niin se ei kelvannut, että yksi kansa, yksi perinne täytyy olla se, joka vie eteenpäin kaikkea. Totta kai fasismia voi olla monikulttuurisestakin Ympäristössä, mutta kyllä se Hegelkin tavallaan, tavallaan niin kuin työntää tämmöistä yhden kulttuurin ideaa ja sehän on koko Saksan romantikassa myöskin herder, että, ja meillä myöskin oikeastaan koko suomalaisuus lähtee tästä Snellmannista siinä mielessä, että meidän on löydettävä oma identiteettimme suomala, suomalaisina, suomen kielisinä. Ja meillä on kieli, meillä on oma kulttuuri ja meidän pitää viljellä sitä, toteuttaa sitä. Ja juuri sellaisena tämä kansallinen kulttuuri antaa niin kuin oman sävelensä ihmiskunnan yleiseen sinfoniaan, joka koostuu hyvin monesta, monesta rakenteesta. Eli tässä on Hegelin ja Saksan romantiikan ja samalla kansallissosialismin ja miksei myöskin fasismin sielua. Mun mielestä oli mielenkiintoista, kun tein tuossa yhden toisen haastattelun, missä oli aiheena Israel. Ja siinä tuli sitten, tai puhuttiin Israelin poliittisesta tilanteesta ja sitten vähän käytiin siinä keskustelua, että Israel ehkä on vähän esimerkki semmoisesta maasta, missä tämä ei ikinä ole päässyt ikään kuin tämä kansallisvaltio- nationalismin prosessi, sen ei ole ikään kuin annettu rullata. Että siellä on edelleen tänä päivänä on siis näillä juutalaisilla nimenomaan se huoli, että jos sinä otetaan maahan näitä muslimeja, niin sitten käy niin, että itse asiassa juutalaiset ajatuu vähemmistöksi omassa maassaan. Eli on joku tämmöinen etnisyyteen perustuva ajatus siitä, että meillä pitää olla enemmistö niin kuin ne, meidän niin kuin etnisellä ryhmällä tässä omassa maassa, niin jos tota ajatusta vähän palattelisi myös tuolla niin kuin historian valossa, että onko se, ja, tämmöinen käsite kuin etnonationalismi, niin onko kansallisvaltioiden se ikään kuin alkuajatus ollut kuitenkin, että ne on etnisi, etnisesti yhtenäisiä? Totta kai on valtiot, jotka eivät tätä ole toteuttaneet ja ovat kuitenkin pärjänneet ja kehittyneet, mutta jos ajattelemme esimerkiksi Yhdysvaltoja, josta sanotaan, että se on jonkinlainen kansallinen sulatusuuni, niin sehän ei nimenomaan sitä ole. Eli kyllä sielläkin, jopa Yhdysvalloissa, joka on niin kuin demokratia ja liberalismin monessa mielessä kehtokin melkein, niin kyllähän se valkoihoinen protestantti kuitenkin on jotenkin se ydin, ja sille on pyritty antaa kaikki tuki varmaan historiallisesti ja myöhemmin poliittisestikin. Ja nämä rotukysymyksethän nousivat totta kai Yhdysvaltain sisällissodassa, mutta sitten ajattelen tässä nyt jotain 50-lukua. Silloinhan näitä asioita vielä käsiteltiin kovin väkivaltaisesti. Ja, mutta totta kai Yhdysvallat nyt on pyrkinyt siihen ja on varmasti onnistunutkin, että se on monietninen, mutta että kyllä se kiusaus tietysti on. vähän elämme nyt Euroopassa, jossa on semmoisia muuttoliikkeitä, joita me ole tässä toteutumisvauhdissa historian aikana koskaan tavanneet. Siis muuttoliikkeet ovat voittopuolisesti olleet hyvin hitaita. Aikaisemmin puhuttiin kansainvailusta, mutta ei kansat vaeltanut pikkuhiljaa sitä väestöä. Suomenkin on tullut pikkuhiljaa. Mekään emme ole et etnisesti puhtaita, mutta että kuitenkin ymmärrämme, että tämä nykytilanne on aivan toinen. Ja sillä tavalla tämä voi sanoa. Yhden etnisyyden isänmaa joutuu hiukan epämääräisen valaistukseen nykymaailmassa. Mutta totta kai, jos on vain yksi kansallisuus, yksi uskonto, semmoinen kansakuntahan on paljon helpommin – ehkä manipuloitavissa, mutta se on myös helpommin hallitse, hallitse, hallitsevit helpompi hallita. Puhumattakaan sitten siitä, että aikaisemmin historiassa, kun on ollut näitä niin sanottuja kansanvailuksia, niin silloin – ei ole ollut ainakaan samanlaista hyvinvointivaltiota. Eli toisin sanoen, kun on muuttanut uusi ihmisiä alueelle, niin ei ole tullut sitä tilannetta, että siellä alueella olemassa olevat ihmiset joutuisivat jotenkin miettimään jotain kustannuksia tai muita samalla lailla. Et varmasti on ollut tietenkin joku väkivallan uhka ja tämmöiset niin etniset konfliktit, mutta kun meillä on nykyään hyvinvointivaltio, mikä tavallaan on niin te siinä mielessä niin kuin äärimmäisen tehokas instituutio, että heti, heti kun tänne tulee, niin sä saat. Niin kuin se tuut työmarkkinoille, saat myös sosiaaliturvan, pääset ikään kuin koko sen järjestelmän piiriin, josta me kaikki tämän valtion kansalaiset kannetaan jonkinnäköistä kollektiivista vastuuta ja nautitaan totta kai samalla niistä hedelmistä myös. Mutta tavallaan tämä nykyvaltio on niin tietysti mielessä äärimmäisen tehokas, että se heti niin kuin vastaa siihen ja rea joutuu niin kuin reagoimaan. Jos me menemme historiassa paljon taaksepäin, niin hän silloin maahanmuuttajia noterattu millään tavalla. Muistamme, kuinka Roomassa ja Kreikassakin nämä, jotka eivät olleet varsinaisia kansalaisia, olivat barbaareja. Heistä tehtiin usein oria tai joka tapauksessa palvelusammatteihin soveltuvia. Ja ei heitä pidetty niin kuin millään muotoa ihmisarvossa samalla tavalla kuin vapaita kansalaisia. Että se on niin kuin pois suljettu se integraatio. Säätykierto oli varmaan hyvin vaikea ja hidas silloin. Jos ajattelee nyt sitten vaikkapa 1600-lukua, niin kyllähän esimerkiksi Ranskassa se eliitti oli jotakin. Se oli ehkä vain yksi prosentti, ehkä vähemmän. Mutta sen ehdoilla tehtiin kaikki ja muut oli roskasakkia, tykin ruokaa. Näin se oli. Mm. Ne oli fasisteja kaikki siihen aikaan. Näinpä, näinpä. Voisit sitten käydä vähän läpi sitä, että mihin, tai tämmöinen käsite kuin ontologia tai todellisuuskäsitys, niin miten fasistisessa ideologiassa muodostetaan todellisuus ja kuka sen oikeastaan, päättää ja millaiselle niin kuin pohjalle se perustuu, että jos ei... Niin, en oikeastaan enempää ohjaa kysymyksellä. Mihin? Niin, tuon kauniin ontologiasanan sijasta me voisimme käyttää myöskin ihmiskuvaa. Joo. Minkälaiseen ihmiskuvaan se perustuu ja mitä vastaan se reagoi. Ja voisi sanoa, että kuitenkin vaikka... Euroopan historiassa on kaikenlaisia ihmiskuvia ja julmuuksia ja hirveyksiä, niin kuitenkin sieltä keskeltä alkaen siellä on se ritari ihanne ja kirkko kuitenkin on koittanut jollakin tavalla vaikuttaa tähän asiaan, ehkä ei kovin tehokkaasti, mutta kuitenkin niin on ollut tämmöinen taustalla jonkinlainen kristillinenkin ihanne. Ja voisi sanoa, että 1800-luvulla se sai ehkä enemmän tämmöistä niin kuin yhteiskunnallista merkitystä, että se ei ollutkaan enää niin kuin Jumalan asia, tämä ihmisen humanitaarisyys, vaan alettiin vähän saarnaan, että myös teollisuusmiesten ja, ja varakkaiden ihmisten tulisi huolehtia muista. Ja tuli vähän tämmöistä niin kuin yhteiskunnallista osanottoa ja sääliäkin jopa. Ja se, se tuli sitten aika, aika voimakkaana joissakin aatesuunnissa. Sosialismihan oli tässä paras esimerkki. Se kuitenkin edusti semmoista niin kuin myönteistä, vähän naivin ihanteellistakin ihmiskuvaa. Ja kirjallisuudessa monet merkittävät kirjailijat myös piirsivät näitä ihanehahmoja ihmisistä – että se tuli vähän niin kuin liian pehmeäksi ja makeksi se ihmiskuva myöskin liberalismin myötä, ja sosialismin myötä ja sitä vastaan tuli tämä Nietzschen traaginen ihmiskuva. Ihminen on sittenkin paha ja meidän on rakennettava koko yhteiskuntamme sille olettamukselle, että ihminen on itsekäs ja hiukan pahuuteen – Taipuvainen. Tämä on hyväksyttävä. Tämä on traaginen ihmiskuva ja tämä oli fasismin ytimessä. Emme lähde siitä, että kaikki ihmiset yrittävät parhaansa ja että kaikki on niin sosiaalidemokraatteja. Ei vaan ihmiset ovat pahoja ja vajavaisia ja virheellisiä ja itsekkäitä. Ja fasismi rakensi tälle, voisi sanoa hiukan traagiselle ja pessimistisellekin ihmiskuvalle – olettamuksensa yhteiskunnan, hyvän yhteiskunnan edellytyksistä. Ja siihen kuului tietysti myöskin Uriha kyllä sodan vaara ja valmentautuminen sodan varalle. Oliko turvallisuus sellainen asia, mitä fa fasismi jollain tavalla pyrki maksimoimaan, ihmisten turvallisuus? Ei, vaan siinä kyllä siinä oli tämä Nietzsche, Zarathustran lause jotenkin, Rakastan vaaraa. Rakastan vaaraa. Ja siinä oli jopa tämä ihmisuhri tai uhraa uhrautuminen, kyllä muiden hyväksi, mutta myös urheus sotakentillä ja isänmaan puolesta kaatuminen ja kaikki tämä. Sehän on eräänlaista ihanteellisuutta, mutta se perustuu kuitenkin hiukan toisenlaisiin perusarvoihin kuin kristillinen ajattelutapa. Se oli eräässä mielessä ehkä. Fasismi eri muodoissaan, se oli niin kuin, vaikka he koittivat kompromissia kristillisen kirkon kanssa vähän tekopyhästi, niin se oli kääntymistä jonkinlaiseen uuspakanuuteen. Se oli se ydin siinä, koska elämä koettiin epämoraalisena, ihminen koettiin epämoraalisena ja viis veisattiin jostakin moraalisaarnoista tai moralismista. Miten fasistinen valtio sitten perusteltiin kansalaisille tai myytiin se ajatus kansalaisille fasismista? Se oli isänmaa. isänmaan etu. Isänmaa oli pyhä. Isä, jos meneteltiin isänmaan edun mukaisesti, niin se oli oikein. Jos taas meneteltiin isänmaan vastaisesti, se oli paha. Mutta totta kai sitten oli ihan fasismi paljon muuta kuin filosofia. Eikä se sitä ollutkaan varsinaisesti niin kyllähän ei sitten, esimerkiksi Hitler, jos ajattelee Hitlerin toimintaa, niin tämä ensimmäinen 33 40, niin hän piti verisesti saksalaisten puolta. Ja kaikki hänen liikkeensä tähtäisivät siihen, että pumpattiin muualta. Sitten lähtiin rosvo sotaan, rosvo sotaan ja otettiin kaikki sieltä. Saksan juutalaisilta otettiin omaisuutta ja annettiin syntyperäisille saksalaisille. Mm. Mutta enemmän vielä, että Hitlerhän toimi siis taitavasti poistaessaan työttömyyttä ja oli tämmöinen korkea konjunktuuri taloudessa. Ja se pantiin hyödyntämään tietenkin ennen kaikkea puolueeseen sitoutuneita saksalaisia, mutta kaikkiakin todellisia, niin kuin arveltiin saksalaisia. Että kyllä heistä pidettiin siis huolta tässä mielessä, mutta heiltä vihjaten vaadittiin, esimerkiksi nuoriso teki valoja, että he tekevät mitä tahansa Hitlerin puolesta. Ja niin he tekivätkin. Ja tämä kaikki niin kuin valmisti Saksan nuoriso, Saksan kanssa sotaan. Se oli niin hyvin valmennettu. Tämä on nyt hirveän moraaliton asia, mitä mä sanon. Mutta Saksassa oli 50-luvulla Wirtschaftswunder. Saksa meni uskomattomalla tavalla ylöspäin. Kaikki sujui. Se oli Hitler-nuorison <laughs> niin keski-ikää. He olivat silloin, silloin niin kuin siinä. tätä ei saisi sanoa, mutta mutta kumman, kumman tavalla ajallisesti tämä osui yksi. Kuka tai mikä sitten fasismissa päätti sen, mitä se isämaa on etu on? Sen päätti tietenkin ehkä osittain kirjailijat ja runoilijat, mutta ennen kaikkea poliittinen johtaja. Itsellähän oli oikeastaan itävaltalainen, mutta en koskaan sitä sanonut, vaan hän kun hän oli Itävalta, hän oli myös saksalainen. Mutta että sitä hän olisi voinut viisastella, että hän tulee saksalainen. Sanoisitko sä, että fasismi on aina autoritaarista? Kyllä, kyllä. Totta kai on fasistisia yksilöitä, jotka ovat henkeviä ja humoristisia. Kaiken huippu on se ranskalainen kirjailija, josta ehkä 1900-luvun kirjailijoista on eniten kirjoitettu. Eniten tehty väitöskirjoja. Kuka hän on? Suomessa ei tunne kukaan häntä. Mutta hän on Louis Ferdinand Selin. Ja hän on pahin ranskalainen poskisolisti. 1900-luvulla aivan uskomaton poskisolisti. Ja hän on luonut siis slangin Ikään kuin korkeatasoiseksi taiteelliseksi ilmaukseksi, niin että hän on vaikuttanut koko maailman kirjallisuuteen näiltä osin. Hän on aivan niin kuin kielellinen nero, mutta hän asetti tämän neroutensa rasismin ja jopa fasismin palvelukseen. Hän on kirjoittanut hienoja romaaneja, joilla on mitään tekoa politiikan kanssa, hän oli viisas, mutta hän on kirjoittanut neljä poliittista pamflettia, jotka ovat fasistisia. Ja Ranskassa vieläkään niitä ei saa julkaista uudestaan. Mutta romaanit maailmanlaajuisesti myöskin suomeksi käännettynä ovat olemassa. Siinä on semmoinen, voisi sanoa, henkevän kyyninen perusnäkökulma maailmaan ja ihmiseen. Juuri illusiot Se on suurta kyynisyyttä, eikä sinne lopulta voi muuta kuin nauraa hänen kuvauksilleen. Mutta sitten siihen saattaa näissä pamfleteissa liittyä pirullista poliittista komiikkaa. Hyvin loukkaavaa vastustajien kannalta. Eikä kukaan kuitenkaan voi sanoa, että selin ei olisi nauraja tai, tai, siis komikan asia. Kun kysyit, että voiko olla vähemmän auktoritaarista, no. autoritaarista, niin selin oli oikeastaan tyyppinä anarkisti. Kun hän joutui mietysaikana saksalaisten pariin, niin siellä natsiupserien keskuudessa hän oli sanonut näille natsiupserille, että teidän porukoissa on liiaksi Siis ei tietenkään vastannut mitenkään tosiasiaan, mutta hän oli tämmöinen siis uskomaton huuliveikko. Hän kai tarkoitti sitä, että tänään saksalaiset ei ole niin tilanteen tasalla. Aivan, aivan. Jos menee sitten historiassa toisessa maassa eteenpäin, että no tietenkin tietää, että Natsi-Saksa otti sitten loppujen lopuksi turpiin maailmansodassa, mutta miten sitten sen jälkeen niin fasismi Euroopassa, niin jäikö se kuitenkin elämään? Se on tietenkin meni heti maan alle. Ja vain Portugalissa ja Espanjassa, varsinkin Portugalissa oli johtaja, joka oli eräänlaisen kristillisen fasismin kannattaja. Ollut jo aina. Salazar. Ja Franco ei ollut varsinainen fasisti, mutta hän oli falangisti. Ja... Mitä tuo falangisti muuten meinaa? No se oli falange, joka koottiin nämä tasavallan vastaiset voimat, jotka voitti sitten Espanjan sisällissodassa. Mutta se niin ei ole aivan yhteismitallinen fasismin kanssa silläkin Falangella oli oma, oma ideologiansa, ideologians ja ideologinsa, voisi sanoa Jose Antonio Primo de Rivera, joka oli monella tavalla edustava kaveri, mutta hän kuoli sitten ihan sisällissodan varhaisvaiheessa. Eli fasismi jäi voimaan. No onko se sitten ne, no, tavallaan? elämää sinne kuitenkin jonnekin. No mä sanoisin, että Portugalissa aina siihen ruusavallankumouksen aikaan oli tämmöinen Salazar. Ja sitten ehkä, ehkä, Frankokin, mutta Franko oikeastaan vaikutti siihen, että, että siellä luovuttiin osittain näistä sitten hänen kuolemansa jälkeen fasistisista periaatteista. Ja eihän tämä, siis jos me puhumme varsinaisista fasisteista, niin meillähän on jotakin aivan pieniä väkivaltaisia ryhmiä, jotka, joilla on ehkä hakaristitunnuksia ja kaikenlaisia käsimerkkejä ja tatuointeja ja muuta, jotka harrastaa väkivaltaa kyllä. Mutta se on aivan marginaalinen joukko. Ja se on pikkusen eri asia kuin sitten nämä äärioikeistolaiset puolueet Euroopassa. Tietenkin voidaan nähdä, Unkarin ja Puolankin poliittisessa käyttäytymisessä ehkä jonkinlaisia vaikutteita vanhasta fasismistakin. Mutta nyt on muistettava, että esimerkiksi Suomessa niin perustuslailliset, kyllä se on enemmän tämmöinen populistinen puolue. Ei se ole fasistinen puolue. Varmasti siellä on muutama fasistikin sisälle sisälle päässyt, mutta että se on populistinen, joka tarkoittaa sitä, että niin kuin kansan nimissä hyökätään voimakkaasti hallitsevia parlamenttipuolueita vastaan. Ja annetaan ymmärtää, että ne ovat niin kuin harhautuneet ja, rappiolla ja, ja tämä kansan ääni kuuluu näistä riveistä, mutta emmehän me emme voi syyttää, että perussuomalaisten esimerkiksi kannattaisi väkivaltaa tai jotenkin parlamentin vastaista toimintaa tai että heillä olisi suunnitelmia kumota Suomen parlamentti. Että tässäkin täytyy olla ero, tehdä ero. Ja sitten se, että liberalismin sisällä on vielä oikeistoja, konservatiivipuolueita erilaisia maasta riippuen – Joskus tuntui siltä, että saksalainen sosialidemokraatti vastasi suomalaista kokoomuslaista. Mutta tämä puuttuu koko, koko ajan. Ja, ja, siis tämmöinen, jos ajatellaan niin kuin parlamentin sisällä konservatiivinen puolue, niin eihän sillä ole mitään tekoa fasismin kanssa. meillä no meillähän oli Suomessa jossain vaiheessa oli keskustelu, että kun kaikki puolueet on niin samanlaisia. No nyt, Joo. nyt ehkä ei ole sitä keskustelua enää, että on tullut tilalle just tämä äärioikeisto, puolue keskustelu, mihin tietenkin perus, tai viitataan just Mutta sanoisiko se just, että ero on se, että äärioikeistolaiset puolueet voi toimia demokratian sisällä, ikään kuin demokratian sääntöjä kuitenkin kunnioittaa, mutta sitten fasismi on jotain sellaista, joka pyrkii tuhoamaan sen koko järjestelmän ja muuttamaan sen. Täsmälleen, täsmälleen, kyllä. Mitäs sitten muuten joku ceausescu romania, oliko se? No tämähän on tietysti vielä asia erikseen, että on sanat, on kieli, on etiketit, on poliittiset etiketit. Mutta ne ilmiöt sanojen takana ja etikettien takana, jopa virallisten ideologioiden takana, ovat aivan muuta kuin mitä sanat antavat ymmärtää. Eli me näemme varmasti tämmöisiä fasistisia, fasistisia käytettämismalleja myös semmoisissa, poliittisissa ryhmittymissä, josta ei heti niin kuin epäile, että näin olisi. Kun nyt esimerkiksi keskustellaan tästä, näistä perussuomalaisista, niin joskus saa sen vaikutelman. Esimerkiksi syytetään perussuomalaisia siitä, että he eivät ole suvaitsevaisia. Niin tapa, jolla heitä kritisoidaan, niin siinä on jotain semmoista autoritääristä ja suvaitsematonta mielestäni, että – että se kasvatus niin tähän kansainvälisyyteen pitäisi lähteä myönteisistä lähtökohdista. Siis selittää yksinkertaisille ihmisille, että on arvo sinällään, että meillä on erilaisia kulttuureita, erilaisia mantereita, erilaisia uskontoja. Se on mielenkiintoista. Ne tuovat meille kaikkea jännittävää, mutta ei nyt vaan lyödään nyrkkiä pöytään ja ollaan hirveän autoritäärisiä kiihtyneitä ja syytetään toisia. toisia. Mä luulen, että, että tämä todellinen suvaitsevaisuus, niin se ei lähde niin kuin nyrkki pystyssä tai sormea edistään liikkeelle. Jos hetken puhuu Suomesta, niin mitä saat mieltä tällaisesta vertauksesta, että jos mennään noin 50 vuotta taaksepäin sinne 60-70-luvulle, ehkä 80-luvullekin vielä vähän, niin meidän konsensuspolitiikan vastainen oppositio oli ääri vasemmalla. Esimerkiksi taistolaiset, SKD ja muu. Mutta sitten tänä päivänä ikään kuin meidän konsensuspolitiikan, sen mitä enemmistöpuolueista jakaa, niin vastainen oppositio on sitten täällä ääri oikein eli perussuomalaiset. No joo, kyllähän se näin on. Näin se on kyllä, joo. Ehdottomasti. Joo. Voisi vois sanoa myöskin semmoisen julmuuden, että tämä ei aivan suoraan tähän liite, mutta ennen oli eliittikulttuuri ja populaarikulttuuri. Ja sitten oli vielä tämmöiset alakulttuurit, radikaalit alakulttuurit, mutta nyt jos edustaa muussa kuin musiikissa eliittikulttuuria – niin tuntee olevansa jonkinlainen underground mies tai nainen. Siis se alkaa olla jo vähän niin kuin luvatonta, että, että lukee Goethea vapaa -päivänä tai, tai tuota, harrastaa jotain niin sivistynyttä elämänmenoa. Se, se, on melkein niin kuin marginaalista. Ja sehän tarkoittaa sitä, että se mikä ennen oli marginaalia, että siinä on jotain sovinnaista ja semmoista hegeä hegemoonista. Että kun riitä, jos katsoo vaikkapa televisio-ohjelmia, niin nehän, nehän, on juuri tämän, tällä tavalla aina kliseenomaisesti samoja kaavoja toistavia, mutta, mutta niillä on niin samat, samat paheet, röyhkeys, semmoinen aggressiivisuus. Semmoinen teko, ilo, teko, nauru, kauhea meteli, ei ole niin hiljaisuudella ole, ole mitään merkitystä tai tyhjyydellä. Tämmöisiä mietteitä. Jep. Vielä tuohon fasismiin, niin miten sä sanoisit, sit jos miettii fasismin suhdetta sananvapauteen, eli mikä rooli sananvapaudella on vai onko minkäänlaista roolia fasistisessa yhteiskunnassa? Ja... Eihän siellä, no, oli eri vaiheita. Mussolini oli hiukan vapaamielisempi. Hitlerin Saksassa ei oikeastaan vivahteita ollut ja kun se sota tuli, niin se oli tietysti aivan, aivan autoritäärinen sensuuri jo ennen sitä. Mutta Mussolini toki oli, oli niin kuin vapaamielisempi tässä, tässä suhteessa. Hän myöskin niin kuin vastustajiaan niin laittoi jonnekin Liparin saarelle arestiin. Eihän niitä laittanut vankilaan. No se riippuu kuka, kuka oli, mutta siis ääritapauksessa – toisen ajattelua ei välttämättä mennyt kaikkein kauempaan, siis vienyt kauempaan vankityrmään. Liittyykö tähän sananvapauden räyttämiseen sitten aina median jonkinnäköinen haltuunottaminen? Totta kai, totta kai. Mutta että meillä on markkinataloudessa ja liberalismissa myös oma sensuuri. Kaltaiseni vapaa niin ei edes enää itse kysyä tietyltä valtalehdistöltä, kiinnostaako heitä puheenvuoro siitä tai tästä. Mä teidän jo ennakkoon, että se on täysin mahdoton, mahdoton vaikka, vaikka olisi niin kuin hyvälläkin asialla, niin siinä on tietty semmoinen korrektius, ei saa häiritä tiettyjä piirejä. Ja jokainen toimittajakin on riippuvainen leivästään ja rahoittajasta. Ja ei siinä ole sitä spontaanisuuden ehkä siinä mielessä juuri underground-toiminta on tarpeen. Niin voiko tätä jotenkin verrata, että jos miettii, että fasismissa media on ikään kuin sen poliittisen eliitin haltuun ja sitten tämmöisessä liberaalisdemokraatissa on uhkana se, että media, median, medioiden omistus päätyy tosi keskittyneesti semmoisen talouselitin haltuun. Kyllä, kyllä, täsmälleen. Ja sitten tietenkään talousvalta, Taloudellinen valtahan ei missään määrin ole demokraattista. Ei tietenkään. Et sinänsä voi miettiä, että onko loppupeleissä yhtään sen parempi se, vaikka se prosessi sinänsä olisi ollut oikeudenmukaisempi siihen liberaalisti se lopputulos, onko se yhtään No voi parempi. olla, että se epäkohta on kuitenkin pienempi liberaalissa yhteiskunnassa, mutta kyllä se vaara ehdottomasti on olemassa. Aivan ehdottomasti. Ja esimerkiksi ajatellaan esimerkiksi älyn tulevaisuutta. Niin eihän noissa suurissa tiedotusvälineissä mitään älykästä saa sanoa. Nehän vierottaa lukijat. Lukijat kaikkaavat. Siis, Oletko tuota mieltä, että Suomessa vaikka ei älykästä juttua pysty sanoa vaikka Hesarista Ylellä? Televisiossa ei pysty sanomaan. Se on mun käsitys kyllä. Siinä ei ole aikaa. Ei mahdollisuutta. Ja kun siinä aina oletetaan, että se viimeinenkin katsoja tai kuulija tai lukija sen ymmärtää, niin. Mutta se ei ole pelkästään siitä, siitä kiinni, vaan kaikki sellainen, vaikka se oli sepäpoliittista, joka laittaa jotenkin kyseenalaiseksi joitakin hallitsevia rakenteita, niin ei se saa sellaista vastakaikua. Ja esimerkiksi tuo viihde perustuu aika tavalla sille, että sillä pyritään niinku miellyttämään enemmistöjä. Oikeastaan kaikki, kaikki tämmöinen kulttuuri, niin sen pitää niinku miellyttää enemmistöjä. Se ei saa niinku loukata. Se on kauheeta, jos, jos joku teksti ihmistä ei ymmärrä ja suuttuu siitä, että he eivät ymmärrä. Mm. Liittyykö fasismiin muuten? Tästä tuli mieleen siis se tämmöinen massakulttuurin, siis globaalin massakulttuurin leviämisen jonkinnäköinen vastustaminen. Tämmöisen Amerikkala, niin kuin se, että amerikkalainen kulttuuri leviää joka kolkkaan. Siihen liittyy tietenkin intellektuelleilla, fasismin intellektuilla tämmöinen anti-amerikkalaisuus. Mutta esimerkiksi Saksassa, niin sehän oli hyvin, hyvin vähän henkevää, mitä niin kuin siellä tuettiin ja, ja suosittiin se oli olevinaan jonkinlaista kansankulttuuria, mutta kyllä se oli parhaimmillaan semmoista, semmoista vanhakantaista haitarikulttuuria. Että siinä ei ollut semmoista kansanomaisuudessakaan luovaa, luovaa panosta. Italiassa asia oli erilainen. Tos... Italiassa, Italiassahan syntyi fasismin rinnalla futurismi, joka oli siis modernin taiteen yksi tärkeä ulottuvuus. No Tuossa mielessä sekä fasismi että kommunismi on ollut anti-amerikkalaisuutta. Eli tavallaan, no välillä käytetään tätä hevosen että kaksi ääripäätä onkin yllättävän lähellä, mutta... No joo, se oli kuitenkin se Euroopan puolustus, että piti, piti varjella, piti varjella tosiaan Eurooppaa. Mä muistan, että minun lapsuudessa naurettiin kaikille amerikkalaisille. Nyt se nauru ei enää toimi. Ei, päinvastoin. Amerikkalaisuutta arvostetaan hyvin paljon ja sokeastikin. Hmm. Kaikki maailman arvokkaat yritykset muun muassa olla Amerikasta pitkälti. Ehkä joitain Saudi-Arabiasta voi olla siinä lisänä sitten, tuolta, mutta Miten, mitä jos miettisit tätä päivää, niin näetkö sä fasismia minkäännäköisenä uhkana tänä päivänä? Näen kyllä siis fasistisia voimia, jotka eivät nimeä välttämättä itseään fasismiksi. Mutta niitä on joka yhteiskunnassa ja joka kulttuurissa. Ja ilman muuta semmoista epätoivottavaa yksilmäisyyttä. On kaksi tapaa esittää oma mielipide. Toinen semmoinen, joka jättää niin kuin tilaa kuulijalle ja improviso improvisoinnille ja väitetään jotakin. Sanotaan esimerkiksi, että saksalainen on semmoinen. Mutta se voidaan sanoa kahdella tavalla. Saksalainen on semmoinen. Tai se voi olla melkein niin kuin kysymystä, onko saksalainen semmoinen. Ja se jättää niin kuin avoimeksi ja ja on semmoisia tapoja ilmasta mielipiteitä, että se jättää tavallaan vähän tilaa jopa vastakkaiselle. Se voidaan esittää sillä tavalla, että se, se jää niin auki. Ja sitten on tämmöinen ehdoton. Ja jos oikeastaan se, se on myöskin yksi tulkintaisen ja monitulkintaisen informaation etu. Että me elämme liian paljon semmoisessa tulkintamaailmassa, jossa kaikki on, kaikki, on yksiselitteistä, autoritääristä, tarkkaan määriteltyä, ei mitään vasta- vastaväitteitä. Se on itsestään selvä. Sitä kannata edes puhua. Se on niin selvä. Ja sitten toinen malli, että se onkin, kaikki on monitulkintaista, niin kuin se on, kaikki onkin monitulkintaista. ja, ja Taide on juuri, hyvä taide on esimerkki monitulkintaisesta informaatiosta. Ja huono taide on esimerkki aivan niin kuin joku ideologinen tokotus. Esimerkki yksitulkintaisesta, yksi liian yksiselitteisestä. Tuleeko mieleen joku, esimerkkinä joku aihepiiri vaikka, missä meillä olisi liian yksitulkintaista sen ympärillä? No kyllähän on poliittiset väittelyt liian Usein ovat juuri sellaista. Ja sitten on tämä uskonnollinen integrismi. Esimerkiksi hän on aika hurjaa. Siis ei siellä ole varaa pohtia mitään, vaan kaikki on selvä. Ja kyllä kaikkialla, missä, missä myös raha vaikuttaa, niin se totta kai se on niin kuin ahnas ottamaan sen totuuden semmoisena haltuuseen eikä antaa mitään vaihtoehtoja. Miten sitten nykyyhteiskunnat vois parhaiten suojautua tai ehkäistä, että fasismi ei tulevaisuudessakaan pääse leviämään poliittisesti hallitsevaksi ideologiaksi? Fasismin vastus ei ole kommunismi, vaan se on kulttuuri. Pitää sivistää ihmisiä aika monen homma. Eli koulutus varmaan. Niin, mutta minkälainen koulutusta se koulutuksessakin pitää olla siis. Onhan me, meillä siis taiteessa esimerkiksi kulttuurissa, filosofiassa monenlaisia positiivisia esimerkkejä. Jopa, jopa, politiikassa on semmoisia hahmoja, jotka saavuttaa usein luottamuksen jopa yli puolueen rajojen. Että semmoista, semmoista kannattaisi tukea ja ihailla. Ja toisaalta taas varoittaa niistä tosikoista, jotka pamauttaa lopullisen totuuden aggressiivisesti. Jättääkö fasismi yhtään tilaa semmoisella ruohonjuuritason kulttuurilla? Vai onko fasismiskulttuuri aina jotain, mikä tulee ylhäältä alaspäin? jonakin niin määrättyinä kertomuksia. Kyllä se fasismi pyrkii ottamaan koko kentän haltuunsa, mutta sehän ei kuitenkaan ulotu kaikkialle. Että Otetaan nyt kommunismi, siis voisi samat tuomiot lausua kuin fasismista, niin eihän ne niin kuin ehdi joka paikkaan. Että jos mä nyt ajattelen vaikkapa rakasta neuvostoliittoa, niin Eihän ne kaikki ihmiset siellä ollut mitään pahantekijöitä tai, tai hirveyksien suunnittelijoita, vaan varmaan siinä ihan arkipäivässä kommunismin kehyksessä tehtiin myös niin kuin sympaattisia, kivoja asioita. Aivan niin kuin jossain fasistissa Italiassa oli nuorisoleiri ja kaikki. Eihän ne, ne ollut pelkästään pahanteossa. Eli niin, välttämättä fasismikaan tai kommunismi ei läpivalaisi, läpivalaisi aivan kaikkea, mikä tietenkin voi ajatella, ei, että se on, Ei, ei, Ja toivoo myös sieltä pois pääsemisellä. Joo. Miten sä näet sitten tämmöisessä maailmassa, missä me, kun me nyt eletään maailmassa, mikä globalisoituu hirveällä vauhdilla, niin miten sä näet tässä, ehkä jos miettii vähän tulevaisuutta, niin tämmöisten näiden eri aatteiden kohtalot, eli just liberalismi, fasismi, voi puhua myös sosialismista kolmantena. Onko sinulla herännyt ajatuksia tämän ympärillä, että onko no to, että äh, ei niinku liikaa uskottaisi näihin kyltteihin. Että onko ne nyt ihan niin tarpeellisia, nämä taistelut jonkun liberalismin sisällä tai liberalismi, sosialismi tai melkein toivoisi jotain tämmöistä asenteettomuutta ja se on samalla niin kuin suurta älyllisyyttä. Mä luulen, että se henkisen elämän, älyllisen elämän korkein taso ei, ei ole niin kuin koskaan joihinkin tarkkoihin arvoihin sidottu, vaan se on aina Monikerroksellinen ja, ja valmis niin kuin kompromisseihin. Ja ei oteta niin hirveän tosissaan tätä sanojen maailmaa, vaan katsotaan, mitä ne todella sisältävät ja mikä on niiden takana. Semmoinen rento ja monitulkintainen, vähän niin kuin taiteellinenkin, taiteellisesti nähty maailma voisi olla toivomisen arvona markkinataloudesta toivoisi myöskin, että sehän on ihan silmitön nykyhetkellä. En ole kommunisti, mutta tuota, kauhulla katson kyllä sitä, sitä menoa, että kaikki imetään sinne ja puhutaan kyllä kaunisti, mutta, mutta tota, kyllä se vaatis Kun ajattelee vaikkapa Venäjää, niin eihän se voi noin, noin jatkua. Ja pieni piet... eliitti pitää rahat hallussaan. Se, mitä olen itse just miettinyt, että kun nykyään monet päätökset, monet yksilöjä koskevat päätökset, ne tehdään itse asiassa tosi kaukana siitä yksilöstä. Kabineteissa. Kyllä, kabineteissa poliittiset päätökset, mutta sitten myös tämä jatkunut ja koko ajan kasvava teknologian tunkeutuminen meidän arkipäiväiseen harkipäiväiseen viestintään, Joo. että itsekin varmaan me nykyään melkein enemmän kommunikoi mun ystävien kanssa siis näiden laitteiden välityksellä, kun et oltaisiin ihan tässä vaan Joo. ilman mitään taloudellisia tai että joku yritys on siinä nyt rakentanut palvelun, Joo. joka haluaa oman voittonsa siitä välistä, Joo. kun me viestittelen mun ystävän kanssa. <laughs> niin siis kaikki tämä, niin tuosta varmaan aika tietenkin näyttää, että mihin se tulee menemään ja miten se vaikuttaa näihin eri ideologioihin. Tietenkin tämä markkinatalous, pohjainen maailmahan tässä nyt porskuttaa, mutta onko sekin sitten, no korporatismi on itse asiassa yksi tämmöinen sana, mikä oli kans tuli vastaan, kun vähän ennen jaksoa tota fasismia lueskelin, niin en tiedä, onko, se sitten, onko meillä riskiä, että mennään ehkä globaaliin korporatismiin sitten. Mitä sillä tarkoitetaan? Se, sehän on tavallaan niinku tämmöinen kolmikanta periaate ja siinä pyritään kai niin sovinnolliseen. Nää Ideologiset ristiriidat pyritään välttämään ja, ja yhteen törmäykset. Si, sitähän se merkitsi. Mm. Ehkä käytännössä kuitenkin sen määrässä, mitä tehtiin, mutta että se ihanne siinä oli kyllä taustalla. Mutta just, just se, että suoritykset, jotka on ehkä lähtenyt sieltä markkinataloudesta liberalismista, niin jos niistä, ja onko niistä tullut koko ajan suurempia, Tuhoako ne lapset itse asiassa sen markkinatalouden? Niin, ja samalla voi kysyä, että nämä jättiläisvaltiot, että onko nämä, onko mitään toivoa enää millään demokratialla semmoisessa? Kiina on tietenkin yksi Oho. esimerkki, että ei välttämättä hirveän korkealla millään. Mutta joo, tähän oikeastaan kysymykset oli siinä. Tuleeko sinulla vielä tähän loppuun jotain semmoista, mitä mä en ehkä älynyt kysyä fasismista, tai sitten joku tiivistys vielä No, mä sanoisin näin tästä politiikasta, politiikan käsitteestä, että siinä vallitsee suunnaton väärinkäsitys. Että nähdään, siis tiettyjen henkisten arvojen ja asenteiden, filosofisten esimerkiksi tai lääketieteellisten, tai, niin nähdään tämmöinen vääjäämätön, Deterministinen, siis pakonomainen suhde jonkun aatteen ja sitten jonkun poliittisen suunnan välillä. Että Ei ole tajuttu sitä, että on nyt sanottu, että kaikki on poliittista, mutta erässä mielessä mikään ei ole poliittista, vaan kaikki on niin kuin poliittista tulkintaa. Että jos otetaan vaikka vaikka nyt ö, kansallismielisyys, niin hän voi olla hyvin monenlaista. Se itse ilmiö on äärimmäisen monikerroksinen, sitä voidaan toteuttaa hyvin eri tavoin. Ja, ja, ja kuitenkin niin ihmisellä on niinku taipumus sanoa, että joo, aha, se on tuommoinen sovinisti, se on, se on kansalliskiikoja. Toinen, vaan niin kuin puolustaa omaansa ja rakastaa omaa kulttuuria, niin ei, kansalliskiihko. Että, että vedetään tämmöisiä yhtäläisyysmerkkejä, ja tämä on myöskin fasismin tutkimuksessa aika vahva. Tämähän on myöskin marksilainen, marksilainen ajatustapa, että mä muistan silloin joskus 60-70-luvulla, niin purukumi, sehän oli oikeistolaisuutta, purukumi syöminen. käynti on oikeistolaisuutta se oli tämmöistä. päätä ei antaa. Tietty konteksti ehkä antaa ymmärtää, että hän kuuluu tähän, mutta ei hän niin kuin absoluuttisessa mielessä kuulu esimerkiksi rasismi. He. Niin tuota, näähän on nämä tietyt rasistiset hommat keksitty esimerkiksi liberaalissa Amerikassa. Vaikkapa älykkyys osamäärä. Sen, sen, alkuperäinen tehtävä oli varmasti niin kuin valikoida, valikoida, kuka tulee Amerikkaan. Eli siinä on niin kuin tämmöinen rasistinen motiivi. Ja ylipäätään jos se idea, että me voitaisiin matemaattisesti kertoa ihmisen koko äly, ei niin se ole mahdollista. Siinä on niin monta tasoa. Ja... Tai... tai Rasismi on kaksi aivan eri asiaa, että me keskustelemme maahanmuuttoon liittyvistä ongelmista. Ja vielä tiedostaen, että jokaisella ihmisellä on synnynnäisesti taipumus jonkinlaiseen xenofobiaan. Jokainen on kokenut, esimerkiksi mennään uuteen kouluun, mennään uusien leikkitoverien luokse, mennään uuteen urheiluseuraan mennään uuteen matkaseurueeseen. Siis se on joka kerta hirveän vaikeaa. Saatikka sitten, että joku tulee jostain kaukaa. Siinähän on se ensimmäinen tunne on melkein niin kuin hädän tunne, että kuinka mä selviän tästä. Ja tämä on niin kuin kuitenkin siellä ihmissielun pohjalla aina. Myöskin niille, jotka sanotaan, että ei ole minkäänlaisia rasistisia mutta se Vapaus olla ennakkoluuloton, mä luulen, että se riippuu paljon enemmän siis sitä ihmisen omasta persoonallisuuden rikkaudesta kuin että häntä kiellettäisiin tai koko ajan toduttaisiin. Siis on semmoisia ihmisiä, joille rasismin voittaminen on tavallaan niin kuin jo luone kysymystä. Ei he moralisoi tai mitenkään, mutta se, se, heillä on niin omassa itsessään sellaista vastaanottokykyä ja ymmärtää ja aavistaa sitä vierasta, vaikka se ensiksi tuntuu pikkusen etäiseltä. Ja, ja tä, tässä mielessä niin poliittiset aatteet eivät ole koskaan yksilitteisiä poliittiselta merkitykseltään. Jos nyt me tässä sanomme vaikkapa, että ihminen on lauma oli jo. Hmm. Joku, jos sanoi, että ahaa, se on sosiaalista tai se on fast, ei, vaan me voimme soveltaa tätä ajatusta aivan erilaisiin. Se riippuu tilanteesta, mutta tuota, ö, kerran on hyvä miettiä sitäkin, että ihminen ehkä on todella lauma -eläin. niin, Millä mielin sä oot seurannut tätä Suomessa ajankohtaisena käyvää rasismikeskustelua, onko se ollut just mielestäsi liian tämmöistä yksitulkittaista? Tämä nyt on vain minun mielipiteeni, mutta mä sanoisin näin, että se voisi olla paljon iloisempaa ja myönteisempää juuri, että lapsia kasvatettaisiin siihen, ei ettei saa tehdä näin, ei, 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 vaan että kuulet, täällä on uskomattomia mahdollisuuksia. Tuolta tulee toiselta mantereelta ihan erilaisia ihmisiä, ja niillä on paljon meille annettavaa. Siis lähettäisiin tällä tavalla ja, ja sitten, että ihmisiä koulutetaan, Rikkaiksi persoonallisuuksiksi, eikä suinkaan vaan sen amerikkalaisuuden ymmärtäjiksi, jonka me koemme omaksemme, ikään kuin. Siis sehän on hirveän, jos ajatellaan vaikkapa nuorisokulttuurissa, se on hirveän yksi, yksi viippunen, yksi, yksi toikkoinen. Ja esimerkiksi kansainvälisyys yliopistomaailma, sehän tarkoittaa englannin kieli. Mm, Se on hyvä. pelkästään englannin kieli mitä tämä on? Ja siis nyt mä oon kuullut semmoista, ja tämä itse asiassa munkin havaintojen pohjalta pitää ihan paikkansa ainakin jossain määrin, siis että just mennään joitain kymmeniä vuosikymmeniä taaksepäin, niin siis oli, oli just enemmän tämmöiset, oli niin hipit ja punkkarit, ja oli niin tämmöisiä eri vähän niinku alakulttuureja paljon, mutta nykyään nuorissa se on, tuntuu olevan jossain määrin enemmän mennyt just siihen yksi, toivottavasti massaa. Yksi piippunen, joo, joo, se on paha. Joo. Ne oli vaihtoehtoja monta. Ja... Mutta tuosta vielä tuli siis mieleen, että et sanoisitko siis, että tämä rasismikeskustelu on vähän semmoista, koska sanoa luotaan työntävää siinä mielessä, että miten vaikka puhutaan ulkomaalaisista, että et enemmän vaan varotellaan, että he on nyt syrjittyjä ryhmiä, että älkää vahingosloukkatko heidän tunteita, Joo. joka sitten ehkä luo vähän jopa semmoista, tai ei ainakaan just kannusta Se on jo pikkuisen rasistinen asenne siinä pohjalla, niin. jos näin varotellaan. Eli, eli tämä kaikki johtuu Suomessa siitä, että meillä on niin hirveän vähän kontaktia ollut vieraisiin. Mä muistan, että mä Tampereelta, niin siellä oli viisi ulkomaalaista, ja mä tunsin ne kaikki. Ei siellä ollut enempää nuoria ulkomaalaisia, koko kaupungissa, se oli iso kaupunki jo. Eli me olemme niin tottuneet erilaisuuteen, ja sitten meitä nyt pilkataan, että täällä on näitä tavallaan niin rassistisia asenteita, tämä on ihan totta, mutta että meidän lähtökohdat on aivan toiset kuin Ruotsissa esimerkiksi, jossa tämä perinne on jo 50-60 vuotta vanhempi ja, ja saatikka mu muissa maissa, mutta että tässähän on juuri aivan loistava kasvatusmahdollisuus Ja se, se mun mielestä olisi hyvä ottaa lähtökohdaksi, että ihmisellä on niin kuin taipumus pitää sitä omastaan kiinni, mutta tähän voi myöskin positiivisten vaikutteiden varassa myös päästä niistä irti. Mä en tiedä, mihin ryhmään mä kuulun. Mä oon asunut pitkään Ranskassa ja näin sen vaikeuden, mikä ranskalaisilla oli hyväksyä arabeja, arabikulttuureja. Enkä mä moralisoi mitenkään, mä ymmärrän sitäkin, että jos ihmisellä on niin jotenkin tunne sitä, että he menettää kotiseutunsa, niin totta kai he ovat pahoillaan siitä. Mutta tota, mä en ole koskaan pyrkinyt mihinkään antirasismiin tai mitään muuta, mutta kuinka ollakaan, niin mä oon valmistanut kuskussa Arabian kansallisruokaa täällä Suomessa 50 vuotta se on ehkä tämmöinen tiedostamaton kannanotto. se pitää olla niin luonnostaan tai jotenkin näin, että se kiinnosti mua ja harrastin sitä. Y yksi kysymys, mitä mä oon miettinyt liittyen just näihin ja liittyen just myös valtion käsitteeseen ja si niin kansalaisuuden käsitteeseen, on just se, että kuinka pitkälle valtion asukkailla kansalaisilla täytyy olla yhteinen arvopohja ja kuinka paljon sallitaan Eri, erilaisuutta ihan niissä perustavissa mä, arvoissa. Mä sanoisin, että optimaalisesti kaikilla ihmisillä on kuitenkin normaaleilla ihmisillä taipumus omaksua aika samanlaisia. Niin kuin perus, en sano arvoja tai mitään dogmeja, <coughs> mutta jos ajattelemme vaikkapa kaikkia maailman uskontoja, niin kyllä niissä on aika tavalla myös samanlaisia tavoitteita. Tosin se sisältö muuttuu niin kulttuurin myötä, mutta se tavoite on aivan sama. Aivan samat tavoitteet, että kyllä mä luulen, että voidaan edellyttää, että hyvin toimiva yhteiskunta, eihän se voi absoluuttisesti siinä onnistua, mutta että kuitenkin sen perusolettamus on, että nämä ihmiset on samanlaisia ja heille saattaa olla suositeltavaa lähestyä joitakin tavoitteita, jotka ovat yhteisiä. Mutta, mutta, sitä ei saa toteuttaa siis dogmaattisesti tai sormia heristää, vaan, vaan houkuteltava heidät semmoiseen suhteelliseen avoimuuteen ja, ja suurpiirteisyyteen. Kun me halutaan kuitenkin, että meillä on uskonnonvapaus. Joo, se on aivan asia erikseen. Että, Mut samaan mutta, ai mutta, me, me siis, jos joku uskonto alkaa jotain pölyvästimäistä esittämään, niin silloin meidän tehtävämme ei ole olla vastaan sitä uskontoa, mutta sen uskonnon antamaan tulkintaa asioista. Että, että totta kai, jos vaikkapa nyt naisia kohdellaan liian huonosti, niin totta kai jossain uskonnossa, niin totta kai meillä on oikeus esittää kritiikkiä sitten. Mutta ei tietenkään suomalainen näiden kannan kaikessa oikeassa, mitä hän tekee tai sanoo. Mutta just se, että on uskonnonvapaus, mutta samaan aikaan, missä menee joku raja, että jos nyt ottaa vaikka esimerkiksi tämä islami, että kuinka monta moskeja olisi liikaa Suomessa, suomalaisten mielestä että kuitenkin. Eihän me tuota tiedetä, mutta koska mä veikkaan, että vaikka varmasti enemmistö suomalaisista on tosi vahvasti kannattaa uskonnonvapausta, mutta samaan aikaan mulla on se epäilys, että aika moni saattaisi itse asiassa kuitenkin vastustaa sellaista maailmaa, missä vaikkapa islam lähti Suomessa leviämään tosi voimakkaasti, vaikka se tapahtuisi ainakin näin näin vapaaehtoisesti ihmisten siihen liittäminen. Joo, joo, että siinä on tietty ristiriita. Kyllä, ne ihmisvaistot on kuitenkin niin voimakkaat, että ne ei se, seuraa sitä kaunista ajatusta. Jep. Joo, eikä sekään nyt, voi, voidaanhan niistä keskustella niistä asioista just näin. Ja mieluummin mun mielestä keskustelee etukäteen kuin sitten... Jälkeenpäin, joo. Tota, esimerkiksi Pariisissa niin rakensi 1926 moskeijan siihen latinalaiskorttelin kupeelle melkein. Niin ei siellä saa näitä julkisia rukouksia pitää. Ne olisi huutanut joka neljäs tunti sieltä minareetin katolta, mm. niin että kaikki olisi heränneet ympärissäni. Niin ei se, se vaan kielletty. Ja kyllä, kyllä mun mielestä siis näitä yhteisiä pelisääntöjä pitää, ja joka tapauksessa niin kuin integ integroida. Ja kyllähän tässä on tehty, jos nyt joku suvinvirsi aletaan kieltämään, niin ei siinä ole kyllä mitään järkeä, se on kaunis virsi. Jep, joita ja perinteitä kuitenkin. Perinteetkin no. luovatkin kuitenkin kulttuuria. Totta kai, totta kai, totta kai. Joo, kiitos haastattelusta Tarmo. Hyvä. No niin, me saimme paljon purkkiin. Kyllä. Ja kiitos katsojille ja kuuntelijoille ja pankaa kommentteja, mitä ajatuksia heräsi. Me nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Moi moi!